Moi moi kaikille YouTubetille, bloggaille, ihan kenelle on YouTubessa ja Japu on taas täällä. Ja tänään vuorostaan aiheena olisi Suomen asiat, Suomen valtio ja pääministeri, Sipilä, Soini ja Stubb. Eikö voi olla vittu niin... Eikö niitä vittu yhtään hävetä, kun ne on niinku suoraan naamaa vittu. Puhutaan paska suoraan kansalle. Että se tämä asia saa minusta ihan vitumoisen semmoisen pakkoavautumisen, semmoisen vitumoisen vihan tunteen, että minä halusin nyt siitä avautua, että niin kuin Stubbikin on täppäillyt koko ajan, että siinä kun mediassa, somessa ja tuolla Facebookissa, kun Iltalehdestä tykkää, niin se ponnahtaa aina sivuille, että se että joo, keksin sen päästäni sen verran. Että mitenkä ne niinku ilkeää. Ja sitten kun tässä niinku lähipäivinä oli jotkut kokikset naamalle saanut, se oli siitä mielensä pahoittanut, mutta mitäs? Se on minusta mielestä se oli oikein, vaikka sille naamalle tuli niinku, mitäs puhuu semmoista asiaa, mitä niinku ei voi piittää, että puhuu paskaa suoraan kansalle, että en minä, jos minä olisinko tuommoinen niin pääministeri, en minä ilkkis vittu puhua semmoisia asioita, joita minä en pysty luuppaamaan. Tietenkin niin, jossa pitäisi niin miettiä Stubbin niin omalta kannalta, että minkälaista se olisi niin olla kansalaisena, kun viettää luuppaamukset. Että mitä vittua. Ja sitten nämä leikkaukset. Mitä helvettiä. Ruvetaan niin vanhukset. Niillä ei ole rahaa niin paljon mitään rahaa, ja niitä uhattaa sitten leikata saatana sitä rahaa. Niillä sitä vielä vähemmän, mitä vielä niinku töissä kävi, niillä on paljon vähemmän rahaa, niin niillä sitten mikä se oliko se keliakia, mitä arrastamassa, semmoinen erikoisruokavalio lähtee ensi vuonna pois. Että otetaan niinku suomalaiset ristettä rahaa töitä. Ja sitten tämmönen juttu, että kun nyt tuli se essi, että pääministeri pitäisi parempi palkka saa. Mikä se vitun reilu peli semmonen saatana on, että otetaan kansalaisilta rahaa, saatana vie etuuksia pois. Jos sitten kerran otetaan niin kuin pääministeri, joo me halutaan lisää palkkaa. Melkein tonnikussa haluttiin. Joo me otetaan tonnikussa lisää palkkaa. Sitten tämä Sipilä, mikä omaisuutta, vai mikä se oli, joku kuitenkin hoitaja, niin saa 10% niinku palkankorotuksen. Että ajatellaan vittu vasta omaa etua. Että ajatellaan vaan sitä vitun omaa persettä. Että kuhan mulla on hyvin, niin kuhan kaikilla vitulla, niin haistakee paska. Mikä vitun tämmönen, tämä on tämä Suomen valtio semmonen, että pääministeri ajattelee vaan omaa parrautta. En minä vaan sitä ymmärrä. Että ja muuten niin Suomen on niin oli sanomassa sitä, että Suomen valtio on mennyt jo puoli vuotta ollut tämä hallitus tuolla. Ja se on aivan sekaisin. Että mitähän siitä tulee, jos mitähän se nyt rupeaa pärjäämään, jos kerran niin sitten on pitää muistaakseni 4 vuotta, kun se on se hallitus. Mitähän helvettiä, niin puoli vuotta ja kaikki on niin päin vittua. Ja se saapui minua kiehumaan tuo Sipilä, voi jumalauta. On siinä vitumainen jätkä, kyllä ei se Stubbikin on kyllä semmoinen jätkä, kun niin piti vaalimainoksessa niin puhutaan, ja sitten se arja, mikä on alempana pääministeri, onko se sitten ministeri, vai miksi sitä kutukkaan, niin se on paljon viisaampi, että se justiinsa puhuu sitä, että just jollain on mikä, että kas hän näin heilutakki näin, kas hän heilutakki näin, niin se on totta. Että minusta paljon alemmat pääministeri on paljon viisaampia, mutta kun en tiedä, jos ne nousee, niin nousuuko niillä samalla sitten kusihattu, että meillä on valta kukka epo niin kuin sanoo vastaan. En tiedä mikä se siinä on, mutta itsellä ei vaan käsitys riitä, miten voi ihmisillä olla koko kansalle niin suoraan sitä vituumoista paska. Että anteeksi kielen käyttöni, mutta minua vituuttaa sun nopeasti ja minä en rupea millään tässä rupea niinku semmosia ei semmoista voi kakka semmosia sanoja sanomaan, mutta
hypätäänpä nyt toisen Suomen valtion asioihin, näihin maahanmuuttajiin. Siis älkää käsittäkö, että minä olen mikään rasisti. Minä en ole todellakaan mikään rasisti maahanmuuttajia mitään kohtaan. Mutta minua se pistää vituttamaan se vaan se asia, että kun Suomella asiat on huonosti ja sitten kun niitä maahanmuuttajia, niin se Suomen valtio pitää ottaa lisää velkaa. Eikä minun mielestä pitää kannattaa tehdä sillä lailla, että laittaa Suomen asiat kuntoon, ihan kaikki kuntoon. Että jos mitään häslinkiä, mutta sitten kun nämä maahanmuuttajat tulee, niin siinähän tulee semmoinen asia mennä niin päällekkäin, että siinä niin pitäisi olla niinku kissakummakuuro, niin koko ajan olla niin semmoista koko ajan päällä, semmoista stressin päällä tuollakin koko ajan. Ja siitä maahanmuuttajista minä mieltä on sitä, että kun Suomi antaa niin paljon niin kuin rahaa maahanmuuttajille, itselle tulee semmoinen, että tuntuu semmoinen olo tullut, että Suomi viskoo niin kuin kaikki rahansa, niin kuin, miten nyt sanoisi, että miten minä kuvaisin, että kaikilla muilla paitsi suomalaisilla on hyvin olla, paitsi meillä itsellään tietenkään. Että älkää nyt oikeasti käsittekö väärin, että minä olisin mikään hirmu rasisti, että minä vain niin ymmärrän tätä suomalaista. Kun ekaksi otetaan maahanmuuttajia, kun asiat on päin persettä, niin sitten menee vaan niille enemmän rahaa. Että kunhan Suomen asiat saataisiin kuntoon ensin, niin sitten voitaisiin harkita niitä, ottaa niitä maahanmuuttajia, mutta kun täällä mennään ja sikaa kolmikko niin sanotusti, että minun oma pää ei ymmärrä, että miten ne ilkeä, mutta ihmisiä on erilaisia, mutta vittu, tuommoista minä en niinku ymmärrä, että puhutaan vittu paskaa päin kansalle. Ei niinku, kyllä ne on liiallisuuksia noiden touhut, että mitähän tässä nytten käypi, kun rupeaa vuoret vierimään, niin että kaattuuko hallitus vai mitä tapahtuu täällä Suomessa, että en tiedä mitä täällä tapahtuu, mutta toivotaan, että Suomen asiat saataisiin kuntoon. Ja sitten kun se vielä otti sitä lisää velkaa, että yli 100 miljardin rajalla meni, niin että Suomihan oli kai maksanut jo viime vuonna samalla se summa, mutta se on edelleen se sama se summa. Niin minun ehdotukseni oli se, monta kertaa sanonut, mutta niin sanon vähän vielä. Suomen asiat kuntoon. Sitten voi ruveta niitä maahanmuuttajia. Minä olen monelle kaverille rakennut sitä, että jos minä haluaisin kuuhun lähettää ihmisiä, niin minä lähettäisin oikeasti ne pääministerit vittu kuuhun. Tai sitten tuuppaisin kahdesti perseeseen ja sillalta vittu alas. Tuommoisia niinku, en minä jos olisin pääministeri, en minä turhia luppailisi, että minä että porukassa päättäisi, mutta silleen, että se on niinku kaikille hyvä, että ei ollut menisi niinku kaikki yli varojen elää. Että semmoista tulos on myönnettiin, että ei me ruveta niinku rehvastelemaan sillä rahalla tai niin. Mutta tämä on tietenkin minun oma mielipide. Kaikilla on mielipiteitä, mutta niitä sopii jakaa. Mutta tätä mielipidettä minä olen, että tätä minä en muuta. Että tämmöinen video oli tämä, mutta mitä mieltä työ olette tästä Suomen valtion? Laittakaa kommenttia, saatte palkkeita peukko, jos tykkäätte, ja sitten painakke alaspäin, jos tykkäätte videosta, niin paina tilaa. Mutta ei mulla tästä niinku tämän kuumeisempia ollut tästä videosta enempää, että mulle tullaan ehkä huomenna taas video, mutta se nyt saa nähdä, että mutta nähdään kuitenkin ensi videossa. See you in there.